Kannattaa olla ennakkoluuloton ja hyi helvetti mitä sikojen ruokaa. Ruman kuulosta kun yksi äijä piereskelee videolla, mutta se on voi. Sitä, että vittu kun vituttaa. Kyllä se välillä on se biisi, välillä se biisi niinku toimii se, että vittu kun vituttaa. Se kyllä toimii se kappale. Joo. Naama Norsun vitulla. Kirjoittaa ja olla Norsun vitulla, että miksi on kommentit. Miksi on poistettu kommentit. Senkin tyhmä. Kun se on näin. Mietipäs, että onko se... Oletko sinä kommentoinut ihan... onko sinun takiasi kommentit mennyt vituilleen? Mietipäs sitä. Kannattaa peiliin katsoa ja miettiä vähän itse, että... Oletko sinä kommentoinut päin vittua? Joo. Mulla olisi sitten, laitetaan tähän videoonkin samalla, niin mulla olisi myynnissä hiuksia. Jos joku ostaa hiuksia, niin myynnissä olisi. Summaa en nyt vielä tiedä, mutta sen sitten se näkee sitten, että kuka tarjoaa mitäkin. Siinä. Kun on paskala, niin perseestä paskalla huomaa, että mitä hittoa, kun persettä kirvelee siemmalle ja kattoo. Niin aijaa, paskassa on matoja. Eli näihin sateisiin tunnelmiin. Toiset tietyt henkilöt ei seurustele, niin ne on sitten se toista sukupuolta. Popcornia. Voimakas. Huomenna pitäisi rahaa tulla, mutta toivottavasti mun riittää rahat, että saan huomenna, tai tänään jos se on jo se päivä, niin saan olutta ja juustoa. Se riittää, kun mä saan olutta ja juustoa. Se riittää. Kaikille muille mun haistattaa ihan päin paskaa. Että toivottavasti saan olutta ja juustoa. Sitten mä katson, että ei helvetti, ei kirjoita, ei jumma, niin, että ei hitto. Nuorisoseuran urheiluhallit vietti seuratilaa. Mä en nyt jaksa. Voi. Kommentit on kommenttia. Ja laitetaan terkkuja tästä nyt vielä semmoiselle henkilölle kuin Jukka-Pekka Kallioinen, joo. Ja sitten jollekin Lempäälän läskille laitetaan vielä kans sitten terveisiä kans. Siinä oli 2 näin. Vittu, kato. No niin, just näin. Siinä käy kun sotkee niin saatanasti, kun se lähtee käsistä. Perkelee. Jumalauta, puoli pulloa meni siinä. Tossa meni melkein puoli pulloa, saatana. Ei, mutta kun näihin kuvia tunnelmiin tästä tähän. Ja mä en ole tällaisia sushi-juttuja syönyt, mikä on näitä japanilaisten näitä juttuja, niin en ole tällaisia aikaisemmin maistanut mitään tällaisia juttuja, niin iltaa vaan. Ei kun mites tää kannattaa? Jänkä,